Tänään on monille surun päivä. Kouluissa ei kaikkien mukaan ole suositeltavaa pitää isäinpäivää, koska kaikilla lapsilla ei ole isä. Itse olen sen sijaan tehnyt parhaani, jotta yhteiskunta olisi siitä tasapuolinen, että joissain perheissä olisi kaksi isää ja näin monilla olisi sitten tuplasti syytä pitää isäinpäivää. Itselläni on tietysti sinänsä hauskaa, että isänpäivän tulisi olla ilmeisesti minun kaltaisille ihmisille vaikea juhla, osittain nimenomaan sen takia, että en ole tullut isäksi enkä koskaan haluakaan tulla isäksi, joten lapsettomuuden pitäisi iskeä juuri tällaisina päivinä ehdottoman ankarasti. Itse taas olen kokenut, että asia on pikemminkin päinvastoin. Tämä on niitä päiviä, jotka erottavat ne ihmiset, jotka ovat joutuneet pälkähään, niistä, jotka ovat päässeet pälkähästä. Isäinpäivässähän on kysymys paljolti vertailusta. Sitä vertaillaan taistuvasti äitien päivään. Näitä asioita on tietenkin aika vaikeaa verrata, koska jos perusäiti on se, että on yhden kerran ollut liian humalassa ja taipunut lähentelyihin, ja sen jälkeen päättänyt, että ei tee aborttia, ja on sen jälkeen sitten käynyt semmoisen varsin pitkän ja kivulian prosessin synnytyksen, jonka jälkeen sitten on varmasti tiedostanut vähintään, että ei täysjärkinen ihminen tällaiseen suostu kertaakaan, saati sitten 4. Isänpäivä sen sijaan, se tulee sillä, että tulet. Mielestäni isänpäivä onkin tärkeä päivä, osittain nimenomaan sen takia, että alan olemaan siinä iässä, että minun seurassani on sen verran vanhempaa ihmistä, että kaikki minun kaveripiirini ihmiset kertovat lähinnä siitä, miten seksitöntä heidän elämänsä on. Toisaalta internet ei helpota asiaa, olen viime aikoina pyörinyt aivan liikaa incel-piireissä. Isänpäivä on terve muistutus siitä, että joku edes joskus jossain on kenties mahdollisesti tullut. Mutta tietenkin isissä on aina kysymys nimenomaan vertailusta. Ja en ole koskaan pitänyt tästä päävertailusta, mikä tapahtuu isien kesken. En ole koskaan pitänyt näistä mun isi on parempi kuin sun isi -kisoista. Lapsena ne oli vähän niin kuin semmoinen trendi ja niihin vähän kannustettiinkin. Tuon niin kuin perheylpeyttä puolustaa perheen kunniaa korostamalla näitä mun isi on parempi kuin sun isi. Itse vihasin näitä kahdesta pääsyystä. Ensimmäinen syy oli tietenkin se, että mun isi voi vetää sun isiä turpaan, on aika monelle ihmiselle machorehentelyä. Mutta itselleni se lakkasi olemasta vetoava juttu sen jälkeen, kun tajusin, että no itse asiassa oma isi vetää työkseen ihmisiä turpaan. Se, mikä on muille miehekkyysrehentelyä, on minulle jotain, jota psykiatrini kutsuu traumaksi. Niin siis minun isi oli ensin vanginvartijana, sen jälkeen hän oli normaalina vartijana ja tämän jälkeen hän oli erityisopettajana. Ja jos minulta kysytään, niin pelottavimmilta vaikuttivat ne hänen oppilaansa. Hänellähän on ollut oppilaana esimerkiksi Johann Sebastian Elke, Hyvinkään palottelusurmaaja. Itse uskon, että nämä edeltävät vanginvartijuudet ja pulsujen hakkaamiset normaalina vartijana ovat olleet hyvää harjoittelua kouluopetukseen. Toinen syy on varmaan se, että en ole pitänyt häviämisestä, vaikka tietysti justiinsa minun kaltaisten ihmisten olisi sitä kannattanut harjoitella. Kilpailuhenkisyys oli vähän hankalaa, koska mun kavereillani oli aika mahtipontiset isät, että lähellä asui kaveri, jonka isä oli lentokapteeni ja siinä oli sitten toiset pojat siinä lähellä, niin heidän isänsä oli lääkäri ja sitten mulla oli yksi luokkakaverin isä, joka oli ison luokan paikallinen yrittäjämiljonääri ja sitten yhden mun kaverin isä oli kuollut, että se pystyi kilpailemaan näiden kanssa. Vaikeuksia tulee esimerkiksi sitä kautta, että yhden mun parhaan kaverini isä oli semmoinen, että minä en tiedä mitä hän teki työkseen, mutta Juha Itkosen isä oli vaan saatanan siisti. En sitten tietysti tästä syystä kauheasti pitänyt näistä mun isi on parempi kuin sun isi -kisoista. Mutta tätä ei pidä ymmärtää väärin. Mä jumaloin isääni semmoisella hyvin modernilla tavalla. Teeskentelen, että hän on olemassa. Käyttäydyn kuin hän ei olisi olemassa, paitsi silloin kun on hätä ja tarvitsen jotain, jolloin teen lyhyen yhteydenoton ja toivon parasta. Isäni on antelias, mutta köyhä. Joskus jotain tapahtuu ja silloin se on ihme.
Isäni on muutenkin kieltämättä Jumalan kaltainen. Hiljainen. Kun olin lapsi, hän oli kuutena päivänä töissä ja seitsemäntenä hän lepäsi. Ja kun häntä näkyi, niin se oli tavallaan pieni ihme. Hän antoi minulle myöskin usein käsittämättömiä käskyjä, joita oli mahdoton noudattaa. Semmoisia kuin tottele äitiä ja älä kaiva nenää. Ja minun isäni on taatusti semmoinen, että jos hän saa jonkun nuoren neitsyön jalat levälleen ja sikiämään, niin se on pirunmoinen ihme. Ja isäni on pohjalaista sukua, joten jos teillä on hääbileet, niin voinen muuttaa jonkin määräisen määrän vettä pontikaksi, kunhan kerrotte asiasta riittävästi etukäteen. Ja kun tarkemmin mietin, olen myös siinä mielessä uskovainen, että uskon, että on olemassa paikka, peräseinä joki, joka on niin kaukana, että oikea taivaskin tuntuu olevan lähempänä. Ja aina kun siellä vierailee, niin olo tuntuu vähän ylimaalliselta. Se on vähän semmoinen surreaali kokemus. Siellä sitten kuitenkin samanaikaisesti on jossain näkymättömissä joku partanen äijä, joka seuraa kaikkea, mitä tee. Ja tällä näkymättömällä äijällä on jokin sääntökirja, jonka perusteella hän jakaa tuomioita ja arvioita kaikesta, minkä teen. Tai siis peukkuja ylös ja alas, lähinnä koska suurin osa elämästäni on jossain muodossa internetissä. En saa 10 käskyä, mutta peukkumerkinnöillä tiedän, että mitä mieltä hän on listoista, joissa on 6 asiaa, joita kissasi ei suostu tekemään. Paljon yhteistä on Jumalan kanssa. Isäni on kuitenkin parempi kuin taivaanisä siinä, että hän ei ole laittanut minua ristille. Hän ei itse asiassa odota minulta edes sitä, että täyttäisimme ristisanatehtävän oikein. Ja tämä on tavallaan se ainut kisa, missä mun isi on parempi kuin sun isikisalla on oikeasti jotain väliä. Kaiken kaikkiaan en ole ihan hirveän paljon yhteydessä isäni kanssa, mikä tarkoittaa, että minusta meillä menee hyvin ja sosiaalinen suhteemme on hyvällä tolalla. Suhteemme on itse asiassa niin hyvällä tolalla, että kun hän eräänä päivänä törmäili oveen ja kaatuili pihalla, mun isä on maailman köppäsi nukko, ja laittoi siitä sitten kuvan mustelmaisesta naamastaan Facebookiin. Laitoin kuvan alle semmoisia kommentteja ja tekosyitä, joita tavallisesti kaikki väkivaltaisesti vaimojaan hakkaavat miehet kertoilee naapureilleen. Koska on varmasti hänen egolleen asiallisempaa, jos mainostan hakanneeni häntä, kun että hän ei taas ole nähnyt eteensä. Mietin siinä vaiheessa, että miten hieno running gag tästä olisi tullut ja hieno sisäpiirivitsi kaupan päälle, jos olisin keksinyt tuon vitsin jo aikaisemmin. Esimerkiksi silloin, kun hän töpeksi sormensa irti sirkkelillä. Silloin oli vielä sopivasti tämä pakosarja telkkarissakin. Olisin voinut saada siitä hyviä alluusioita heitettäväksi. Mutta no, tätä ei tapahtunut ja olen vähän niin kuin isäni kaltainen, vähän hidas. Kiinnostavaa tietysti on tässä sormiprojektissa se, että se sormi saatiin takaisin entistä ehommaksi. Sen ei tosin pitäisi olla ihan hirveän vaikeaa ottaa huomioon lähtökohdassa. No, minun isäni ja minun suhde on, uskoisin, että se on siinä niin hyvä, että uskallan julkaista tämän videon isänpäivänä ja kutsua sitä muistamiseksi. Vaikka tiedänkin, että osa näistä sanomistani vitseistä ovat vähän niin kuin isäni, alkavat käymään vanhoiksi.